Moro moro meitsi on Jarkka Arkka, miten pelaan Richard Burns Rallya Arkka, miksi? Koska mä reenaan ensi viikon keskiviikkona olevaa Rally Acropolis Rally, vai mikä vittu olikaan Kreikan Rally anyways. Kun mä rupesin ajaa semmoista niinku VRC-sarjaa, missä on niinku suomalaisia. Olisi joku parikymmentä tyyliä nyt tällä hetkellä ainakin. Viime viikon vedin ekan rallin siinä ja se meni ihan päin vittuun viime rallin, että vittu. Kaksi kertaa mun meni auto paskaksi, et ei sit tullu yhtään mitään. Mut en ollu sentään viimeinen. En ollu viimeinen, mut en ollu kyllä. 17 sen ollaan se oikein muista, mut katsotaan jos ensi viikolla onnistus paremmin. Joten nyt reenataan. Ja nyt on yksi. Miten mä selitän? Niin, tää seuraava kenttä on yksi niistä ekoista, mitä on siinä itse rallissa. Ja miksi? Noin vittu, hän ei puhu meistä yhtään mitään. Mut joo, mulla on autona Skoda Octavia VRC 201 ja ruvetaan ajamaan. Mä laitan tuohon alas linkin, että se VRC-sarjasysteemin sivustolle, että sinne voi tulla ajaa, jos haluat. Tai silleen. Mut joo, nyt katsotaan, mitä tässä tulee. Tuleeko vittu yhtään mitään. Mä en välttämättä puhu tässä yhtään mitä tässä ajon aikana, että mä yritän keskittyä itse ajamiseen. Ja pelaan Xboxin pärillä, koska Xbox 360 pärillä, koska ei mulla ole rattiohjainta ja niin, ei oo rattiohjainta, ei sen muuta tossa. Ei, nyt menee huonosti. Vittu. Tolle ei saa käydä sitten siinä. Tälleen sitten ei saa käydä siinä itse rallissa sitten. Tuon mä pistän sen yhden kaljan piikkiin, minkä mä äsken join. Ei oo reaktio ihan niin hyvä kuin pitäisi olla. Tai sitten tää selittää, niin menee kaikki ihan päin vittuun. Mut joo, nyt mä ajan. Oho, vähän nyt ihan pian vaihe päälle. Saatana hiuspint. Saatana yhtä hiuspinniä koko saatanan paska. Hairpinni ja hiuspinni. Easy right, 200.
Se toimi niin nätisti toi 90 tosta äsken. Kolme. Toi meni kyllä omasta mielestä ihan nätisti. Se alusvaali, se pikku kämmähys. Muuten meni ihan hyvin. Aika nice. Toivottavasti sitten siinä ei tee ralliseitu tollasia kämmähyksiä, mikä tuossa alussa oli, koska ne on sellaisia, että niissä jos auto menee paskaksi, niin se on sitten menettää vittu aikaa niin saatanasti ja silleen. Ja sit vituttaa. Jos vaikka pääsee joka kentän maaliin asti, niin tiiä, vaikka on todennäköisesti top 6 ainakin, jos pääsee joka rallin läpi, mut joo, eiköhän tää video ollut tässä. Ehkä tulee lisää, jos kiinnostaa, ehkä ei. Mut joo, kattellaan sun moro.